Moi ja tervetuloa uuden Arsenal Academy-jakson pariin. Taas mennään. Viime jaksossa me päätettiin mun eka kausi Arsenalin peräsimessä, joten tsekkaa, jos oot missannut sen, koko Arsenal Academy soittolistaa videon kuvauksessa linkattuna. Ja Lukas Radetskin pelinumero on 1. Siihen pari nolla perään on 100. Sillä kuten videon 100 tykkäystä, joka on puolen tunnin aikana. Oisko mitä pikku challenge? Tilaa myös kanava, jos oot vielä uusi täällä. Mut nyt kuitenkin taas uudet seikkailut alkaa. Uudet tuulet puhaltaa ja tosissaan ollaan tuossa heinäkuun alussa ja tämä on se karjamoodi, mistä voitte paljon ehdotella niin uusia siirtoja, että kommentoi vaan alas ja tykkää. Älkää tosta ne kommenteista, tykätyimmät kommentit käydään taas videolla läpi aivan juuri. Mutta tosissaan ihan just alkoi markkinat vasta ja budjettia on. Budjettia on ihan mukavasta 23 miljoonaa euroa ja kyllä siis jotain pitäisi hommatakin. Ja oikeastaan viimeksi on tykätyin kommentti oli osta Teemu Pukki. Ja tämä kommentti tuli käyttäjältä Fortnite Place 14. Väärä peli kyseessä, mutta Teemu Pukki kuitenkin ehdotellaan siellä. Ja en tiedä, haluanko Pukkia ostaa, täytyy miettiä. Mulla on toi Muset jo niinku cup-hyökkäjänä. Mutta mä kallisin, jos mä niinku lainaisin tälle kaudelle Musetin muualle. Ja vaan lainalle. Ei pysyvää siirtoa, Muset pysyy meillä. Mutta lainaisin sen muualle kuitenkin ja sit ostaisin niinku Pukin mun cup-hyökkäys. Mulla on kuitenkin niinku hyvä hyökkäys muuten, mutta Pukki voisi olla ihan kiva lisäys. Ja meillä on nyt myöskin Zlatan Ibrahimovic, niin kuin näette, niin hetkonen. Mitä se nyt LA Galaxissa on? Häh? Mä astin Ibra viime jaksossa. Ei kun niin, se Ibra saapuu tässä, joo, venatkaa. Mä nyt vielä varmistan. Eli mä simuloin tästä pari päivää eteenpäin, kun näitä siirtomarkkinat niin kuin alkaa. Niin Ibran pitäisi kyllä saapua sieltä sitten, mun ymmärtääkseni. Mä kuitenkin pistin sopparia kaikki niin kuin viime jaksossa, eli sen pitäisi kyllä tulla. Niin voisi laittaa kuitenkin Musetin lainalle. Nyt myöskin tuo Lukas Pers palaa lainalta. Sen voitaisiin ehkä oikeastaan myydäkin. Et en mä tiedä, teenkö mä sillä yhtään mitään niin kuin noin niin kuin periaatteessa. Myöskin laitetaan Radetski kapteeniksi, olisi suosittu kommentti. Joo, se voitaisiin tehdä nopeasti. Harkkaturnausta ei kiinnosta. Ei, jotenkin ei vaan nappaa. Se on vaan niin kuin ylimääräistä simulointia ja ei niin mielenkiintoista. Niin kieltäydy, vaikka tosta massia saisikin, niin ei kiitos tällä kertaa. Ja onko meillä nyt täällä Ibraa, vanhaa konkaria, Zlatan Ibrahimovicia? Kyllä, täältä saapui Ibra 84 overall-kortti, tai pelaaja siis tosissaankin. 36-vuotiaista, että niinku läppähankinta viimeksi on loppuun, koska piti polttaa johonkin ne rahat ja ostin sitten Ibran. Paljon myöskin ehdotteli toppareita, mutta mulla on jo Delict-topparista, mulla on myöskin Holding ja Chambers ja Koscielnikin, mutta ehkä yksi toppari voisi olla vielä hyvä lisäyskin. Me voitaisiin oikeastaan myydä ehkä Laurent Koscielni, koska ikääkin alkaa olla jo. Mennään tonne Squad Hubiin nyt seuraavaksi ja tuolta Financial. Niin katsotaan vähän arvoja ja soppareiden pituksia ja vastaavia. Onhan mulla toi Lenglet myöskin topparina, joo. Ja sitä pitäisi kehittää myöskin. Mä laitan Koscielnin kuitenkin nyt transferilista, siitä on ehkä päästä eroon kohta. Ja sitten se Muset. Muset on tossa, 22-vuotias. Tää nyt ei mikään niin spessu kärreistä tietenkään ole, mutta te tiedätte Ranskan rikkaussarjan niin legenda, sitä me ostettiin tää ylipäätänsä, kuten ehdotitte. Mutta laitetaan se kuitenkin nyt lainalistalle, noin. Ja sit täällä on tää Lucas Perez. 29-vuotias, jo arvo on 15 miljoonaa, menee transferlistalle jo, mielellään myisinkin, joo. Ja sitten muita, tää Asano palas vissiin nyt kans lainalta, ei mikään älyttömän kova kortti, vuosi vaan sopparekijalle, että lähtee ehkä ilmaisella, tai lähteekin, jos mä tarjoan jatkosopparia. Mä en tiedä, tarjonko mä edes joku 23-vuotias jo, ja ei paljon arvoa, ei oikein mitään mielenkiintoista tossakaan. Ja Nelsonit loppuu myöskin soppari vuoden päästä, ja Medliltä, okei. Ja Ospinalta myöskin, mutta Ospina ehkä haluaa, mä tiedä. Ospina on kuitenkin ihan ok kakkosveska, ajaa siinä asiansa. Se on toki unhappy, että ei oikein ollut tyytyväinen rooliinsa, mutta hei, se on mitä se on. Mistä kapteenia voi vaihtaa, vai voiko sitä vaihtaa jostain, kun kerran oli se kommentti, laita Radetski kapteeniksi. Katsotaas. Player, joo täältä, eli kapteeni Radetski. Noin, se on done deal, se on nyt tehty, mitä te pyysittekin. Ja mun avaus nyt on mitä on, koska tossa oli majutauko tätä vasta, miksi mulla on tämmönen avaus, niin mä kuitenkin muokkaan sitten myöhemmin sellaisen kunnon avauksen. Mut se katsotaan nyt se Teemu Pukkia seuraavaksi sitten, että jos Pukilla ei hirveästi hintaa ole, niin voisin olla jopa kiinnostunutkin, koska hei, kuitenkin suomalainen kaveri olisi ihan siisti saada tänne jengi, eli Pukki, Teemu Pukki. 28-vuotias toki, joo, mut natsaisko tää nyt ollenkaan? Mä otan tosta, okei, en voi ottaa raporttiakaan vielä. Sen soppari, otetaan shortlist, se soppari päätyy nimittäin 12 kuukauden päästä, niin ton voisi hankata ilmaiseksi myöskin myöhemmin. Ehkä se olisi fiksumpi, ei vielä tässä jaksossa Pukkia, vaan vasta myöhemmin ilmaisella, jos mä vaan satun muistamaan silloin enää.
Mitäs muita ehdotuksia täällä sitten olikaan? Olisi läppä nähdä Akin Fenua Arsenalissa. Ehkä läppä, mutta ei tällä kertaa ainakaan. Mä olisin just Ibran, niin noi läpät saa nyt riittää. Hetkessä ainakin, okei. Okay. On nyt läppä hankin toki välillä, mutta niin kuin ei koko ajan pelkästään niitäkään. Osta Alex Meret. Se on 21-vuotias maalivahti, jolla on 88 potential. Katsotaas, mikä on Meret miehiä. Mitäs merittäjä sillä on? Alex Meret, tossa 21-vuotias. Ja Udinese Vesa. Katsotaan tosta raporttia. Noin. Osta Kante. En mä tiedä Kantesta nyt, mutta osta De Bruyne, ois kyllä kova, ois kyllä kova, ja sit joku laittaa ostaa joku nuori hyökkäjä, esim. Mbappe, sillä niinku esim. Mbappe, niinku yksi parhaimmista pelaajista tässä koko kärjen modessa, niinku kehittymisen poista kaikesta, vois kiinnostaa, mut en mä sit tiedä, että onko se vähän yli jopa mun budjetin. Mitkä oli mun ykkösyökkä? Mulla oli Aubameyang ainakin täällä, ja niin Aubameyang ja Lacazette on kyllä hyviä. Ehkä se hyökkäjä ei oo niinku se ykkösvahvistuskohde, mut toisaalta Auba ei ollut mikään älytön maalitykki. Kuinka vanha Lacazette on? Se on 27. Auba ei ollut mikään älytön maalitykki viime kaudella. Lacazette oli parempi tehojen puolesta. Niin jos PSG nostaa Auba, voitaisiin vaihtaa niinku tyyliin Auba ja pätäkkää Mbappe. Se voisi olla yksi vaihtoehto. Nyt Lacazette voisi jäädä niinku ranskalaiskaksikko Lacazette ja Mbappe kärjessä. Ja olisi PSG:n poikaa Rabiottiakin tossa. Mitä Paulinolle tehdään, myydäänkö me se nyt suoraan sitten pois puolen vuoden jälkeen, vai pidetäänkö se vielä, täytyy miettiä, se kuitenkaan ei mikään nuorin kaveri, mutta en ole varma. Mutta Mbappe kuitenkin tuolta noin, mä nyt chiikaan sen, eli tossa 19-vuotias, 85 overall, arvo 58, silti loppuu soppari, mutta mä en sitä kuitenkaan tolleen niinku tavallaan huijaamalla hankkia, vaan niin lyödään nyt suoraan vaan tästä jakson aluksi tarjousta Mbappesta. Jos se menee eka hankinta, olisi kyllä siistiä. En vaan tiedä, että lähteekö PSG:stä. Mutta kato, Monakossa se on tässä. Niin, no joo. Elikkä tosta nyt kuitenkin tarjousta Monakon äijille. Kiinnostaako Monaco Aubameyang? Katsotaan. Elikkä tuolta vaan sitten player swappia, strikers ja Aubameyang. Sillä on arvo 50 miljoonaa. Arvoimposta ei ole niin kuin paljonkaan eroa edes loppujen lopuksi, mutta katsotaan mitä ne on mieltä. Ja okei, ne etsii vasenta pakkia. No hei, mulla on kyllä Kolasinac. Ja sit mulla on Lenglet. Mä oon sitten Lengletistä mun ykkös LB. Sekin voisi onnistua. Mut jos mä nyt menisin tällä, niin sit mä kyllä niinku myisin Auban ehkä sitten myöhemmin niinku pätäkällä. Kuitenkin 25 miljoonaa on Kolasinacin arvo. Katsotaan kiinnostaa, kuinka Kolasinac ylipäätänsä. Joo, mutta hintapyyntö on 56,3 miljoonaa, anteeksi. Tulee siihen päälle vielä. Kyllä mä oon kiinnostunut, kyllä mä oon mukana Mbappe-hankinnassa, mutta mä nyt yritän vielä totta kai alentaa hintaa tosta, eli miten se olisi vaikka semmonen 30 miljoonaa ja Kolasinac, olisiko se vähän realistisempi, kenties katsotaan, ja 50 laskee pikkusen, näyttö selonklosia tosi, joten eipä ne käytännössä tullut vastaan yhtään juurikaan, no sitten 40 miljoonaa ja pidetään toi selonklos, olisiko tää done deal? Edelleen samaa 50 miljoonaa. Mä nyt koitan vielä kerran 45 miljoonaa. Jos se ei ole, mä hyväksyn sitten ton tarjouksenkin. Toikin on ihan ok tarjous. Kuitenkin mä haluan Mbappe hankkia, niin kyllä mä oon valmis. Mutta kokeillaan nyt vielä. Eli 45,6 miljoonaa. Ja ne niin hyväksyy sen. Okei. Mutta tosissaan, jos me myydään Mbappe, niin monakoiset se 10% sitä myyntihinnasta myöskin vielä. Mutta tästä nyt sopra Mbappelle. Strikeri kautta RV, aivan huikea pala, heti jakson alkuun, tai no alkoi, on tosi mennyt useampi minuutti, mutta kuitenkin hankitaan Mbappe, vaatii parasta roolia, niin totta kai, siis tää on meidän ykköshyökkäjä, niin kuin ykköshyökkäjä avauksessa, mutta se kaikkein paras, kaikkein kirkkain niin kuin helmi siellä, ottaa hieman iän ja potentiaalia ja näin poispäin. Sitten sopparia 5 vuotta, siitä vaan pleitytään sanan, eikö vain, kyllä, ja ulosostohintaa en halua, että mun Mbappe lähtee. Ja sit palkkaa. Se on Monakososto vaan 41 tonnia viikossa. Saat 100 tonnia suoraa mun puolesta oikeesti. Voi maksaa enemmänkin ja pikku signing bonus. Katsotaan mitä ne on mieltä tosta. Ja vastauksena tulee, onko se reilu. Se on reilu tarjous, joo. Ehkä löi vähän yläkanttiinkin ton offerin, mutta hei. Mbappe on Mbappe. Se vaatii, tai mä haluan tässä kunnon palkan heti alusta alkaen. Ja näin. Hankittiin uusi hyökkääjä. Mbappe Lotin. Kyllä, se on nyt maajoukkueen mukainen, kun tuossa on toi pallo, mutta kuitenkin. Sitten aloitetaan Aupa transferlistalle. Joo, mä oon Aupa valmis myymään nyt kerran, Mbappe hankittiin, niin ei oo Aupalle niin kuin takuuta enää avauksen paikasta. Ja kuitenkin ikäkin on jo sen verran, että ei vielä mikään pakkomyynti missään nimessä, mutta jossain vaiheessa voisi tehdä niin kuin mieli myydä, elikkä tonne Squad Hubiin ja sieltä tehdään Aubameyang ja laitetaan se transfer-listalle. Ties vaikka tulisi tässä jaksossa vielä tarjouksiakin Aubasta.
Mä haluan nostaa myöskin yhden uuden topparin, myydä Koselnin ja sit joitain muitakin. Katsotaan mitä tässä tapahtuu vielä. Aloitettiin niinku oikein rytinällä heinäkuu, että heti vaan suoraan niinku oikein iso. Jos mennään pari päivää tässä eteenpäin, katsotaan mitä tapahtuu, vai tapahtuuko yhtään mitä. Meillä on toi Community Shield Cup, tai Community Shield niinku NS-finaali, tai se on vaan niinku yksi peli aina, niin kuitenkin pelattavan seuraa Cityä vastaan. Tää tulee aina tarjous tosta Josh Da Silvasta. Kukas kaveri tää nyt olikaan sitten? Ei sano mitään oikeastaan, mä hyväksyn to. Voi lähteä lainalle ja tuolla, tästä tuli tarjousta, elikkä joo, en mä tee tällä Bielikillä mitään, mutta en mä kyllä tee tuolla massimäärälläkään mitään. Mä hylkään ton, koska onpahan sit niinku meillä niinku tiimissä ihan vaan varmuuden vuoksi. En mä tota tarvitse. Santi tosissaan lähti West Hamiin, niinku oli puhettakin jo aikaisemmissa jaksossa, että niinku siinä loppui soppari ja annoin sen lähteä vaan niinku, koska ei sillä ollut enää tulevaisuutta meidän joukkueessa, niin ajattelin, että niinku parempi lähtee joukkueessa, jos on enemmän peliaikaa tarjolla mahdollisesti. Nyt kuitenkin harkat pistetään kehittymään, pistetään Mbappelle treeniä, vaikka ei voi pistää, se on maajoukkueen mukana, mutta sit mä laitan, no musettia sitten harkkoihin vaan, eli tosta vaikeat harkat sitten. Noita muitakin junnuja, mutta siis kuitenkin. Oikeastaan mä kehitän mielellä jotain Rabiotia enemmän kuin jotain Willockia. Siinä mielessä, että niinku, ei toi Willock tuskin kuitenkaan tule ikinä meillä niinku pelaamaan hirveästi. Sillä on kuitenkin miksi et sanota sitäkin? Ei se kuitenkaan mahdotonta, jos oikeasti kehittyy oikein huolella tosta, niin on siellä vielä potentiaalia toppareista Lenklet mielellään kehittymään, koska se on meillä LB kautta toppari. Itse asiassa nyt se on varmaan niinku ykkös LB, koska toi Kolesnatski lähti tonne Monakoon. Ja tosta vaikka holding sitten vielä, elikkä noin. Ja näillä sitten mennään. Ekat harkat tältä kaudelta, tulokset tulee sitten tässä, ja sieltä pärähtää D-tä, A-ta, C-tä, C-tä ja C-tä. Ja pitää muistaa, että me ollaan nyt myöskin UCL:ssä toisin kuin viime kaudella, että niinku tulee enemmän pelejä senkin takia. Ja sitten hallitseva mestari ollaan, että pieniä paineita on tässä niinku suoriutua myöskin tällä kaudella. Mutta toki hommattiin uusi hyökkäjä Mbappe, saa nähdä miten se saa aikaiseksi. Da Silvan lainatarjous ei mennyt läpi jostain syystä. Mut holding ja paremmat koittaa saada lainalle, se ei ole nyt lainalle niinku lähdössä. Mä laitan tosi sitä lainalistalle tossa pari jaksoa sitten, mutta silloin tilanne oli niinku eri. Toisin kuin nyt, mä tarvitsen sitä aina välillä, joten se ei lähde lainalle ja joo, tosta vaan poistetaan niitä turhia viestejä eteenpäin, vaan se on mummo junassa ja snipuks. Anteeksi, mummo unessa, en mä nyt, piti sanoa mummo lumessa, snipuks unessa. Mut sit se tuli niinku mummo junassa, ja sit mä mietin niinku, että mikä rimmaa tohon ja joo. Okei, Juve haluaa Lukas Radetskia. Päh! Juventus, te tulitte väärällä äijällä huutelemaan Radetskista kyllä. Just mä tein sitä meidän kapteeniinkin, mut hei. Katsotaan kuinka tosissaan niinku Juve on oikee. 132 miljoonaa kun lyötte, niin Radetski voi jopa ehkä lähteekin. Katsotaan. Ei niinku senttiäkään vähempää. 132,4 miljoonaa. Käykö? Ja vastaus on, että ei käy. No, se on moro. Ja hommat jatkuu, hommat etenee. Juve halusi uutta veskaa, mutta ei turha tulla mun mökkitielle huutelemaan Radetskista kyseenpäin. Jos ei niinku pistä paljon pätäkkää pöytään, niin ei onnistu. Joo, tosta vaan uudet treenit. Treeniä, niin kehittyykin. Willockit ja kumppanit joskus vähän paremmiksi. Tulee kaupasta tarjouksia ollenkaan vai eikö se kiinnosta jengiä? Toki on tässä vielä aikaakin. Dortmund tarjoaa Lukas Persit 16,4 miljoonaa. Okei, nyt voitais kyllä myydä Lukas Persi. Se on striker kautta RM kautta RV, niin kuin ihan monipuolinen pelaaja pelipaikkojensa puolesta, mutta emme tätä tarvitse kuitenkaan. Kokeillaan yhtä vielä ihan pikkusen enemmän, vaikka 20 min liikesaas tai vähän vaille. Katsotaan mitä Dortmund on. Elikkä uutta tarjousta ja 20 miljoonaa tasan. Tasan tosta noin, ja onko meillä diili sitten sitä kautta? Ei, edelleen samaa tarjousta. No, 18 miljoonaa, come on. Se ei ole liikaa, Dortmund. Sen verran tuutte nyt vastaan, ja okei, se on done deal. Sitten Lukas Pers lähti Dortmundiin. Hyvä juttu, että päästään siitäkin eroon, koska en mä sitä oikeesti tarvitse. Nyt kun Mbappekin hankit, eikä Aubameyang vielä lähtenyt minnekään. Ainakaan vielä, enkä te lähteekö edes. Mut joo, Bayern hankki tosta noin Lukas Tinien Barsasta eikä PSGstä. Mitä mä sekoilen? Ja päivät vaan vierii. Heinäkuu lähestyy loppuun. On toki vasta puolesta välissä. Ja sieltä tulee Willockista tarjousta. No niin pikku summia, että ei niinku. En mä tee tuolla rahamäärällä oikeastaan mitään, niin mitä turhaa hyväksyäkään oikeastaan. Otetaan vaan uudet treenit tosta noin. Sekin on niinku fiksumpaa ajankäyttöä, kun
hyväksyä tollasia niinku turhia siirtotarjouksia. Ylipäätänsä mä niinku ei noin mitenkään transferlistalla tai mitään, niin miksi niinku jengi tarjoaa niistä, kun en mä niinku halua myydä niitä. Toki mä voisin hylätä kaikki tarjoukset, mutta en mä sitäkään jaksa tehdä niinku. Tää on vähän ristiriitaista, mitä mä niinku puhun nyt, mut kuitenkin mennään vielä eteenpäin, ainakin muutamat päivät. Päivät vierii eteenpäin, ja Lucas Perez myytiin, yes, yes, yes. Ja taas joku haluaa näitä holdingia, ei onnistu, ja mikä tää Chelalem sitten on, Leedsille tarjous. Okei, tää voi lähteä aina 6-7 overall vasta, ja joo, sinne vaan, häivy vaan, mun puolesta käy, jos vaan suostuu oikeesti lähtemättä, ei tuu mitään probleemia siinä. Mennään tää heinäkuu tässä loppuun, ja sitten ensi jaksossa sitä niinku elokuuta ainakin osa siitä, ja ei lähtenyt Chelalemko lainalle. Aina noi hommat niinku kusee sitten jossain vaiheessa. Niinku että Dortmund voittaa Lucas Perezin. Ja joo. Kyllä. Come on, Auba, tarkkaa siitä. Sieltä tulee scout-raportti tosta Meretistä. Elikkä, siskaisikko over 12 miljoonaa arvoa. Oisko tää kova kakkosveska nimittäin, kun tää ehdotettiinkin siellä kommenteissa. Ja niinku, jos mä haluaisiko Watford ospinaa. Mä katon. Se just saapui vasta Udinesestä. Se oli vielä ennen Udinesestä. Se lähti niinku kesken jakson Udinesestä Watfordiin. Eli sitä voi ostaa nytte. Sori, homma kuusi. Joku muu ehti ensin. Ja se joku muu on Watford tässä tapauksessa. Joten, se on tuossa shortlistilla tallessa, mutta vielä ei voi niinku ostaa kuitenkaan valitettavasti. Et ei tuu kesää tossa, mutta hyvä shoutti. Pidän sen mielessä niinku jatkoakin varten, mutta come on! Eikö kukaan halua Aubaa, niinku mikä on? Aubameyang on myynnissä. Ospinas tulee tarjosta. No ei se lähe, kerro toi Mertka ei tuu niinku meille, niin ei Ospinakaan kyllä sitten niinku lähe, että hylkään tarjouksen. Ehkä ensi kausi on Meretin kausi sitten, mutta ei kuitenkaan vielä. Mitäs muita kommentteja tuolla vielä oli, jotain ehdotuksia, katsotaan ihan nopeita. Elikkä osta Sane, ihan hyvä shoutti, mutta mulla on Brandt tuolla vasemmassa laidassa, joka on kyllä tosi kova tekijä. Ja sitten osta legenda Andrea Pirlo. Lähtee varmasti halvalla, no joo ehkä, tosin se on ehkä lopettanut ja mä tsiikaan. Mut siis, en mä halua jo koko ajan, niin kun mä puhunkin tuosta läp-hankinnosta, niin en mä halua niin pelkästään vanhoja pelaajia sangita, vaikka se on ihan hauskaa välillä, mut Pirlo ei edes oo tällainen. Et joku kommentoikin tähän, että jos muistan oikein, niin se lopettaa ekan kauden lopussa, elikkä näin vissiin kävi, tai näin kävi. Kerrosta enää löydy tuolta. Mennään vielä pari päivää eteenpäin. Kohta päätään tää jakso, että Auba, come on! Auba on myynnissä, ostakaa se! Barça ja kumppanit, eikö Auba kiinnosta? Koscielnista tulee Evertonista tarjousta. Oikeastaan katsotaan tästä ensi jaksossa, eli Koscielni ehkä lähtee. Mut kysymys kuuluu, kuka mä ostetaan tilalle? Kuka toppari? Kertokaa kommenteissa tästä vielä. Vikat treenit tämän jakson osalta, eli sieltä tulee vielä CC, B, D ja D, alright. Kuitenkin tämä jakso oli tässä, jos diikkasit kai myöskin tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on koko Arsenal Academy soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraava myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa alhaalla, se ois moro!